Hei, tässä Crocodile Kicker uudella YouTube-kanavalla. Olen siis Wolf Pro, mutta jatkamassa eri kanavalta. Ja alkuvideoksi Happy Wheels, koska se oli myös Wolf Pro'n alkuvideo. Mutta kun Wolf Pro-kanavalla tein sen normileveleillä, tein sen browser-leveleillä. Eli en ole enää mikään. Vaan Crocodile Kicker. Yksin nyt mitään parempaa nimeä. Wow. Eka kenttä mitä koskaan pelasin. Oli parhaan kenttä mitä elämässäni koskaan pelannut. Tämä on aivan totinen asia. Impossible. Niin se tulee vaan harppuun suoran takaa. Ai jaas. Ei olekaan nyt tällä kertaa semmonen, jossa tulee vaan harppuun ihan randomin syystä takaa. Impossible! Oletko sitä mieltä? Olen kyllä sitä mieltä. Koska tämä on vähän... A mysterious hole. Kuulette tekijä asshole on ihan mysterious hole. Crap. Okei, crap. No en kyllä varmaan crap. Voi sinua Norton, olet vasta oppinut semmoista, että älä pomppaile ruudulle ilman syytä. Mom. Nämä kaikki ensimmäiset kentät, joita olen koskaan Crocodile Kickerin pelannut, ovat olleet täysin perseestä. Oikeasti huijasin ekalla kerralla, kun aloin pelaamaan tätä. Mikä tämän kentän nimi olikaan? Joku Impossible. En mä varmaan Impossible. No niin, mä varmaan kuolen, eli kannattaa ottaa poistua. Balrow Pro. Yeah! Eka heitto heti kuolema. That's right. Miksi mä menin? Miksi täällä on 2 deathia? Dead fuck! Mä en kuollut. Mä oon tai shit. Nyt mä koko ajan menen pois. Tässä menen takaisinkin vielä. No niin, nyt oli tarkka osa. No niin. Win. Oh, win. Kuulitteko tuon? Minä voitin. Se oli sen ääni. Luonnollinen ääni, kun minä pelaan. On. Ei, oh my leg! Kyllä, mutta... My favorite song is Wrecking Ball. And you're sweetie. Okay. Jack Boss Baltos. Se on riimipari. Friends. Mä haluan Friendsia. Ei mulla yhtään YouTube-kaveri vielä. Paitsi Wolf Pro. Ahaa, Friends on tappo. Joo, mä taisin tietää toi jo. Mut silti piti tosta paina sitä exit menusta. No niin, nyt fuck. I don't want any more friends. Kaverit on lapsille, hei. Vaikka mä oon jo 30-vuotias. Teistä vaan. Ei! Taas mä painoin siitä. No niin. Voihan ball throw. Ball throw on muutenkin voi paitsi kun niissä koko ajan tulee friendsei. Happy Tree friendsei. Teistä vaan. Teistä kyllä aivan ite vannias. Survivor test. Part 1. Vedä päkkäri maassa. Eli takaperin koperkeikka suomeksi. Wow. What's happening dad? Oh shit. Fuck. Oh, that was close one. No niin. Level 2. Oh poop. Minä selvisin. Oh shit. Mistä se oikein tuli? Tuliko se jostain level 3? Nyt pitää vaan olla rohkea.
kun uskoo vaan. Niin yhdessä voitetaan. Akselimon. Akseli on oikea nimeni. Kuten kerran jo Wolf Pro-kanavassa. Mutta kukaan ei kuuntele, se on katso kun mä pelaan, eikä ikinä kukaan kuuntele mua. Se on mun elämä. 3, what? Miksi level 3 on helpompi kuin level 2? Häh? Oi. Helppo. Oi, mitä ihmettä. Mistä se oikein tuli? Level 5. Ei mitään. Level 6. Mighty leg. Ok. Execution. Wow! Taas yksi ihan persekenttä. Miksi et voi tekee tämmösiä YouTubeajan trollaamiskenttiä? Olisiko ne mitään trollaa, ne on vaan ihan Taas tämmönen Indiana Jonesin trollaamiskenttä. Aina pitää ottaa joku ihmeen joulupukki. Sorry. Wow. Christmas for everyone. Christmas is for kids. And I am the kid. That's the way. When I'm playing this stage. Jou! Best stage ever, 10 out of 10. Hetkinen, PewDiePie sanoo noin. Miksi mä sanoin niin? Hei, mun pitää keksiä joku oma sana. Eikä mä voi matkia mitään ihmeen PewDiePieta. Eikä mä kyllä katokkaan PewDiePieta. Jetfall for Pros. Kyllähän se nyt sopii. Noob. No kyllä. Ja tämä sitten on tarkoitettu vapaalle. No. Pääsit tänään tällä kerralla asiaan. Press Z. Eihän tässä mitenkään pro voi olla. Mä oon nyt gay. Don't be gay. I'm badass. Bad boys. What you gonna do? Restart. Z. For pros. Noob. I'm not wanna be gay. Shit. I'm bad again. Holy moly, macaroni. I'm a bad boy. Z. Painan vahingossa X:ääkin, mutta ei sinne mitään väliä. Yay! Noob. These things are noob. Cool, nice, bro, hacker, motherfucker, you, fuck you. Mä oon paras! Can you pass these? No, mun tietää, kun niitä tarpeeksi ohuteta. Wait for screen. Easy. Still easy. Okay, getting better. Done with level 103. Kautta 3. Oi. Okei, no niin, nyt se pystytään. Se pystytään. Lennä, oi mies, lennä. Raaka kuolema. Milloin pidetään hautajaista? Ei peliaamuilla ole hautajaisia. Sitten ne joutuu helvettiin. Mutta ei, sinnehän kaikki joutuvat. Varsinkin Pokemonit. Helppo. I'm so bad boy. Ai niin, eihän mä mikään bad boy. Siinähän lukee, että mä oon motherfucker. Voi, hän gentleman. Mä oon motherfucker gentleman. Niin lopeta. No harmi. Menikö sormi katki? No mulla meni kerran pää katki. No ei oikeesti mennyt. Se on vaan vitsi. Kukaan ei älynyt. Sä tällä hetkellä. Mä tällä hetkellä. No voi yttä. Voiko olla vähän ärsyttävämpää kenttää olemassa? Mä katkaisen mun pään. Bye bye. New York City. See you. Little my head. No niin. Ja tämä jäi tää. Ja tämä oli Crocodile Kicker. Ja kommentoikaa mitä peliä haluatte minun pelaavan. Mieluusti tietokonepelejä. Pändikään ei oo enää niin roskaa.
mutta ensin